Mahdollisuus tulla peliin mukaan. Äsken näytti vähän, oliko taas tolppa. Kyllä. Oli jälleen hankkio. Ja sitten, mihinkä se osui? No tolpassa jälleen, perimassa. Ei siinä muuten kyllä paljon kerinnyt kissaa maalivahti sanomaan tuossa torisella. Ja Tuukka tulee ja nyt olisi Jonassonilla, miten hieno! Ja vielä kulmalla pistää. Vielä pistää tyhjästä ohi ja sitten mennään toiseen suuntaan. Kyllä kapteeni varmaa kyllä. Jos se ei maistu, niin ei maistu.